Täysikuun aikana. Hama tyttö kertoo Gaualle, että kun työni on ohi, niin kerron, että Gaua voi jatkaa työtäni, niin sanoi Hama. Eli mitä minun pitää tehdä, kysyi Gaua. Opetan sinulle, miten hallitaan verta. Siis mitä? Tarkoitan, että veden avulla ihmisiä kuolee ja menee. Anteeksi, Gaua, unohdin sanoa sulle yhden asian. No minkä? Hitto vie, sanoi Gaua. Sinä osaat jo hallita verta. Onnittelut, Gaua. Olet nyt verentaitaja.